Kiitoksia munkin osalta, että sain tulla tänne esittelemään sähkösavuke-asiaa. Tosiaan pikaista johdantoa ja sitten katsotaan vähän, että kuinka paljon sähkösavukkeita käytetään sitten tähän itse aiheeseen, eli miten tämä uusi tupakkalaki sitten ottaa sähkösavukkeet huomioon ja niiden oletetut vaikutukset ja sitten pikaista yhteenvetoa. Eli tähän mennessä niin kun sähkösavukkeiden osalta on tapahtunut se, että ne tuli tosiaan markkinoille siinä 2000-luvun puolessa välissä ympäri maailmaa. Alun perin kehiteltiin Kiinassa. Käyttö yleistyi länsimaissa sitten 2010-luvulla hyvin vahvasti. Suomestakin nähdään kohta vähän tuloksia siitä. No sitten tästä niin kuin tupakkatuotteiden sääntelystä, niin uusi EU:n tupakkatuotedirektiivi tuli voimaan 2014 ja sitten sen perusteella sitten valtiot niin joutuivat ottamaan kantaa tähän sähkösavukkeisiin, eli sähkösavukkeet tuli sitä kautta sitten tuohon kansalliseen lainsäädäntöön. Suomessa siis tupakkalakin toinen vaihtoehto olisi ollut lääkelaki, mutta sitten tähän tupakkalakiin päädyttiin loppujen lopuksi. Uusi tupakkalaki tuli tosiaan voimaan tuossa elokuun puolessa välissä. Se oli kokonaisuudistus, eli siinä, niin kuin olette ehkä kuullutkin, niin hyvin paljon muitakin asiaa kuin nämä sähkösavukkeet. Yhtenä tärkeänä tämä teksti- ja kuvavaroitukset, jotka tulee nytten tupakka-askeihin. Ehkä merkittävin sähkösavukkeiden osalla oli kuitenkin tämä, että tupakkalain tavoitteeksi asetettiin, että Suomi on sekä savuton että nikotiiniton vuoteen 2030 mennessä. Ennenhän vuonna 2010 tavoitteeksi asetettiin savuttomuus, mutta nyt otettiin nämä muutkin nikotiinituotteet mukaan tähän tavoitteeseen. Eli tästä ollaan nyt niin kuin tässä tilanteessa ollaan tällä hetkellä. Kohta siitä lainsäädännössä tosiaan enemmän, mutta katsotaan eka, että kuinka paljon sitä nyt sitten käytetään tällä hetkellä uusimpien väestökyselyjen perusteella. Eli tästä nähdään nuorten terveystapatutkimuksen mukaan. Olette ehkä jotkut nähneetkin tämän kovan aikaisemmin, mutta käyttö on tosiaan yleistynyt hyvin paljon tässä 2013-2015 välillä. Noin 40% nuorista on vähintään kokeillut sitten sähkösavuketta ja yleistynyt paljon ja vähän yleisempää sitten 18-vuotiaiden kuin 16-vuotiaiden keskuudessa, mutta hirveän suurta eroa siinä ei ole. Jos kuitenkin katsotaan sitten tätä päivittäistä käyttöä, että äsken oli kokeilut, niin nyt päivittäinen käyttö kuitenkin on hyvin paljon vähäisempää. Tässä on, äsken oli sekä nikotiinipitoiset että nikotiinittomat nesteet siinä mukana. Tässä nyt katsotaan pelkästään nikotiinipitoisia nesteitä, niin päivittäinen käyttö niillä on hyvin paljon kuitenkin vähäisempää. Ammattiopiskelevat käyttää kuitenkin enemmän kuin lukiolaiset, eli siinä on samanlainen suhde kuin tupakoinnissakin, että ammattiin opiskelevilla yleisempää. No sitten aikuisväestössä kolmella eri mittauspisteellä katsottuna niin havaitaan, että marginaalisesti yleistynyt väestössä tässä 3 vuoden aikana kuitenkin 3% 2014 käytti sähkösavukkeita. Kuitenkin sitten päivittäin tupakoivien osalta luvut on aika paljon korkeampia ja käyttökin yleistynyt selvästi enemmän, että tuossa niin kuin 12 ja 14 välillä käyttö on yleistynyt 100% 6% 13%. Sitten katsotaan vielä vähän, että ketkä sähkösavukkeita käyttää, niin tupakointistatuksen mukaan havaitaan, että se on selvästi nämä tupakoijat aikuisväestössä, ketkä sitten sähkösavukkeita säännöllisesti käyttää. Että tässä on vähän vai 80% päivittäin tai satunnaisesti tupakoivista, ketkä sitten
käyttää nykyisin sähkösavukkeita. No sitten tähän tupakkalakiin tarkemmin. Vasemmalla puolella vanha tupakkalaki, uudella puolella uusi tupakkalaki. Eli jos katsotaan tätä vanhaa ensin, niin sähkösavuke ei tosiaan ollut siellä. Tupakkalaissa ei katsottu tupakkatuotteeksi. Sillä ei ollut minkäänlaisia samoja käyttökieltoja kuin savukkeilla. Markkinointi ja nikotiinipitoisen nesteen myynti oli kuitenkin kielletty ja silloinkin jo. Niillä ei kuitenkaan ollut ikärajaa. Nikotiiniton neste ja itse laite myynti sallittu. Silloin tällä nousi median juttu, että jostain videovuokrausfirmasta oli myyty esimerkiksi 12-vuotiaille. Ja sitten kun oli kysytty, että onko tämä nyt ihan hyvä vaan mukaista, niin oli sitten sanottu, että ei ole minkäänlaista laillista estettä. Mutta se on sitten tietenkin ihmisillä, niin ihmisillä sitten siitä nousi aika paljon erilaisia mielipiteitä, kun katsoin siellä, että mitä sitten oli kommentoitu, mutta tosiaan sellainen oli tilanne aikaisemmin, tosi niin kuin sääntelemätön markkinat, että hyvin paljon eri tuotteita, mitä oikeastaan kaikki pystyi ostamaan nimenomaan tämän nikotiinittoman nesteen osalta. No sitten tämän uuden tupakkalain mukaan elokuusta tullut voimaan, mutta tosiaan tässä on erilaisia siirtymiä. Nyt kun sähkösavukkeille tulee samanlainen myyntilupa kuin savukkeille, niin siinä sitten vaatii 6 kuukauden siirtymäaika siitä, että on tehnyt sen hakemuksen, että saa myydä sähkösavukkeita. Eli ensimmäiset sähkösavukkeet tulee tuossa tammikuun lopussa luultavasti sitten kauppoihin. Tosiaan myynti sallitaan, eli kaikkiin. Käytännössä kaikkiin samoihin paikkoihin, missä nytkin myydään savukkeita, niin sähkösavukkeet tulee tai on niiden mahdollista tulla, jos vaan kauppiaat hakee myyntilupaa. Kuitenkin nyt on otettu sitten hyvin tiukkaan sääntelyyn, vaikka myyntiin tulevatkin, eli erilaisia käyttökieltoja, melkein samat kuin savukkeillakin. Sitten esilläpitokielot näissä vähittäismyyntipaikoissa, eli tulee sermien taakse, eli niitä ei sitten kuitenkaan siellä kaupassa samalla tavalla ole esillä kuin ennen. No sitten Suomessa monet näistä on tullut niin kuin sitten tämän tupakkatuotedirektiivin perusteella, mutta tämä makuainekielto, niin se on ihan Suomen kansallinen sääntely, eli kielletään kaikki makuaineet. Samat, mitkä savukkeistakin, eli pelkästään nämä tupakkamat niin kuin sallitaan. No sitten tietenkin ikäraja, 18 000 ikäraja sähkösavukkeille. Sitten noihin täyttösäiliöön pakkauksiin tulee myös nikotiinista tällainen varoitusmerkki. Siellä on aika paljon muiltakin, mutta tässä on nyt ehkä ne pääasialliset. Markkinointi oli aikaisemmin kielletty ja sitten on tästä eteenpäin niin ikään. No sitten voidaan miettiä, että mitkä tekijät ylipäänsä vaikuttaa sähkösavukkeiden käyttöön, niin siinä sitten ei ole syytä olettaa, että siihen väestötasolla laajasti katsottuna vaikuttaisi hirveästi. Tai sanotaan, että samat tekijät kuin savukkeissakin, niin voidaan ajatella vaikuttavan. Eli niitä on sitten saatavuus ja rajoitukset, ikäraja, esilläpitokielto, erilaiset käyttökiellot. Hinta on yksi merkittävä, ellei merkittävin tekijä, mikä kansainvälisessä tutkimuksessa on savukkeiden osalta tullut esiin, mikä hillitsee käyttöä. Nythän sähkösavukkeet, tämä ei ole tupakkalaissa, mutta valtiovarainministeriö esittää, että sähkösavukkeet tulee nyt veronalaisiksi, joka nostaa sitten niiden hintaa aika huomattavasti. Tähänhän saakka sähkösavukkeet on ollut aika paljon halvempia kuin savukkeet. Sitten tietenkin tärkeänä tekijänä on se, että kuinka mielekästä se käyttö on, että mitä makuaineita voi käyttää. Ja sitten sähkösavuken mallit, se on tosi nopeasti kehittynyt nämä sähkösavuken markkinat ja sähkösavuken mallitkin on kehittynyt siinä mukana, että nyt ollaan menossa tietekseni, jossa niistä puhutaan niin kuin
sukupolvista, niin olisiko se 7. vai 6. sukupolvi näitä sähkösavukemalleja, missä nyt mennään. Eikä ne enää tosiaan kovinkaan useasti näytä ulkoisesti enää savukkeilta. No sitten tämä, mihin mun pitäisi teille antaa vastauksia, mutta nyt jo tällaisen disclaimerin sanoin, että nämä on ihan tällaisia kuvitteellisia tilanteita, että tästä ei ole mitään tutkimustietoa, eli hypoteeseja, miten asiassa voi käydä. Eli ensimmäinen tilanne on tällainen sähkösavukkeiden suurkuluttaja tai tupakoija, joka pyrkii lopettamaan tupakoinnin sähkösavukkeiden avulla. Aiemmassa tilanteessa on tilannut tuotteet netistä, eli on voinut hyvin vapaasti valita, että minkälainen tuote, minkälaiset maut, näin poispäin. Nyt kuitenkin, kun etämyynti ja etäosto kielletään, pitää tyytyä sitten kauppojen tarjontaan tai vaihtoehtoisesti hankkia lain vastaisesti. No mikä oletettu vaikutus saattaa olla, on se, että siirtyy näihin kauppojen tarjoamiin tuotteisiin, tai jos ei niihin ole tyytyväinen, niin sitten lopettaa tai vähentää sähkösavukkeen käyttöä. Ja sitten on tietenkin hyvä kysymys, että mitä se tekee savukkeiden käytölle. Toinen tilanne, kokeilija tai satunnaiskäyttäjä, joka voi esimerkiksi olla tällainen nuori, kuitenkin 18 vuotta täyttänyt nuori. No aikaisemmin sähkösavukkeet oli hyvin marginaalisesti esillä, eli impulsiossat ei ollut kovin todennäköisiä. Nyt kuitenkin, kun sähkösavukkeet tulee lähes joka kauppaan ja kioskiin, niin saatavuus paranee aivan eksponentiaalisesti, joka sitten vaikuttaa siihen, että nämä impulsiostot on helpompia. Kuitenkin lieventäviä vaikutuksia on nämä hyvin tiukat sääntelyt, eli esilläpitokiellot, makuainekiellot, hinta merkittävänä myös. Kuitenkin voi ajatella, että se vaikutus on, että kokeilu- tai säätönäyskäyttö ei kuitenkaan vähene, koska jos ajatellaan suuressa mittakaavassa, niin se, että sähkösavukkeet tulee lähes joka kauppaan, niin se kuitenkin tupakan ja varmasti muidenkin riippuvuutta aiheuttavien aineiden tutkimus näyttö osoittaa, että mitä parempi saatavuus, niin sitä enemmän myös käyttöä esiintyy. Toinen vaihtoehto sitten, että näiden kieltojen ja rajoitusten vaikutus on niin suuri, että kovin suurta muutosta ei tule. Mutta ihmettelisin, jos kokeilu- tai satunnaiskäyttö vähenisi tästä. No sitten yhteenvetoon, eli käytöstä, mikä tiedetään, niin kokeilu on yleistä nuorille ja yleistynyt tässä viime vuosina. Säännöllinen käyttö on kuitenkin selvästi vähäisempää. Siitä ei ole tällä hetkellä mitään trenditietoa. Ei ole vielä kahta mittauspistettä myöskään, että ei tiedetä, että mihin suuntaan se on menossa, mutta kokeilun yleistyminen kyllä viitoittaisi, että kyllä se säännöllisempikin käyttö olisi yleistynyt. Tästä saadaan tietoa nyt seuraavista väestökyselyistä. Aikuisväestössä käyttö on aika vähäistä ja painottuu vahvasti sitten savukkeita polttaviin. Ja tämän uusi tupakkalaki tosiaan tuo sähkösavukkeet markkinoille. Saatavuus paranee huomattavasti, mutta sitten tämä pyritty sitä mahdollista negatiivista vaikutusta sitten hillitsemään vahvalla sääntelyllä. Nyt olisikin siis tärkeää tutkia ja kartoittaa, että miten se sitten eri väestöryhmien sähkösavukkeiden käyttöön vaikuttaa tämä uusi tupakkalaki. Siellä on, mutta niin kuin tosiaan Pekankin esityksestä tuli tai vastauksesta esille, että hyvin vähän on ylipäänsä tutkimusta näiden sähkösavukkeiden
osalta väestöstä vieläkin. Tosiaan käytön monitorointi tulevaisuudessa tärkeää. Nämä kolme tärkeää kysymystä, mitä sähkösavukkeilla on tämä sähkösavukkeiden ja tupakoinnin aloittaminen nuorilla, miten se menee, tuleeko sähkösavukkeet tupakan jälkeen vai toisinpäin. Terveysvaikutukset, varsinkin pitkäaikaiset terveysvaikutukset ja teho tupakoinnin lopettamisessa, ne on vielä sellaisia kysymyksiä, missä koko ajan kertyy tutkimustietoa, mutta ei ole vielä sellaista konsensusta näiden asioiden suhteen. Tosiaan tupakkalain tavoitteena on savuton ja nikotiiniton Suomi, eli sähkösavukkeet tässä tulee olemaan hyvin, hyvin merkittävässä asemassa tavalla tai toisella, joka sitten tulee jää nähtäväksi seuraavina vuosina, mihin päin mennään. Kiitos. Loppukevennyksenä vielä voin sanoa, että syksyllä ollaan oltu erilaisten lentävien nisäkkäiden terveys- tai ennenaikaisten kuolemista hyvin tuohtuneita, niin pitää muistaa, että Petteri Punakone ja kaveritkin on sitten siirtyneet sähkösavukkeisiin savukkeista tässä 2010-luvulle tultaessa. Kiitos Otto. Kysymys, kommentti? Siellä ole hyvä. Kerrotko, kuka olet? Eli Elio Kaartinen Diakista. Mietin, että veipistä on tullut kulttuuri-ilmiö ainakin Jenkeissä nuorten keskuudessa. Onko tästä tähän ehditty kentällä niin puuttua yhtään tai tehty tutkimustietoa? Onko tutkimustietoa ehditty tehdä? Tällä hetkellä Suomessa ollaan hyvin pitkälti näiden väestökyselyjen varassa kyllä. En tiedä yhtään laadullista tutkimusta, mikä sähkösavukkeiden käyttöä tarkastelisi nuorten niin kuin kulttuurisena tekijänä. Että kyllä se, niin kuin Pekka Hakkaraisen vastauksessakin tuli ilmi, että kyllä se varmasti jonkunnäköinen sukupolviasia, että se on kuitenkin uusi tuote ja sitä markkinoitu vähemmän haitallisena kuin savukkeita. Tällainen niin kuin terveellisyysaspekti on noussut yhteiskunnassa muutenkin, että kyllä se voisin kuvitella, että se siihen liittyy, mutta et valitettavasti siitäkään ei tällä hetkellä kyllä ole tietoa vielä. Että. Joo, me oltiin tuossa aluksi niin rentoutuneita, että meillä on jo aikataulu melkein kurottu umpeen, ei nyt ihan, mutta nopea kysymys tai kommentti Marjalle. Aivan lyhyt. Mitä ne maksaa tällä hetkellä, nämä tuotteet? Mä en osaa itse asiassa sanoa tarkkaan, koska niitä on niin erilaisia sitten, kun voi ostaa kertakäyttöisen tai uudelleen täytettävän ja hyvin eri malleja. Mä en osaa sanoa tuohon mitään sellaista, mutta että sitä ehdotetaan tosiaan, että se vero olisi muistaakseni. No joo, en nyt sano oikeastaan mitään, koska en ole varma, mutta se huomattavasti nostaa niiden hintaa, tulee niin kuin tulee muistaakseni kalliimmaksi kuin savukkeet tulevaisuudessa. Ja se on nimenomaan molempien nikotiinisten ja nikotiinittomien nesteiden tulee se vero. Mutta se on tähän saakka ollut kuitenkin jonkun verran ainakin halvempaa kuin savukkeet. Kiitoksia. Supernopea. No joo. Menee tuonne striimiinkin. Emili Laine Raittiiden ystävistä. Olisin kysynyt vain noista makuaineista, ja niiden kielto varmaan toimii ihan hyvin tähän houkuttelevuuden vähentämiseen, mutta kuuluuko se myös tämän etämyynnin kielon piiriin nämä makunesteet, vai voiko käydä niin, että ihmiset ostaa sitten ne mauttomat sähkösavukkeet täältä kaupasta ja sitten tilaa ulkomailta ne maut niihin? Joo, siis toihan luultavasti tulee jossain määrin ainakin käymään, koska nikotiinittomille nesteillähän ei tule makuainekieltä, ei voida kieltää nesteitä, mitä voi käyttää kaikkeen muuhunkin kuin sähkösavukkeisiin. Et se on kyllä varmasti sitä tulee tapahtumaan, että ostetaan mauton nikotiinineste ja sitten tehdään itse. Et,
Että se on kyllä ollut tiedossa, mutta että se jää nähtäväksi, että kuinka laajasti se sitten, minkälaista se tulee olemaan. Okei, kiitos, Otto.